Moi kaikki! Tervetuloa uuden videon pariin! Tässä videossa mä menen ratsastaa Allilla ja Kata tulee mukaan, koska Alli ei vielä tottunut olemaan yksin hirveämmin. Tai me ei ole vielä kokeiltu, miten se menee yksin. Niin haetaan Kata ja Alli. Mä oon täällä ja joo. Äiti menee hakemaan päitset. Mä oon täällä Katan kanssa odottaa. Muuttan tuolta takapellolla. Ja pitääkö hakea vähän kaukaa. Eli mä otan Katan. Sen mä pystyn kuvaamaan, kun mä otan sen. Koska Kata on niin luuttoponi. Mut joo, eiköhän mennä suoraan videon pariin. Oi ei, noin makavaa. Kaikille uusille, niin Alli on meidän uusi poni. Ja se on risteytysponi. Ja siinä on ainenkin Eestin hevosta. Muuten me ei vielä tiedä. Ja Alli on aika kiltti ratsastaa, mutta nyt se, kyllä se niinku osaa testaa kuitenkin ratsastaa, mutta on se aika kiltti. No moi! Mitä Kata? Moi! Moikka! Ja vielä kaikille uusille, niin Kata on mun poni. Se on niin poni. Musta. Ja Katalla on myös oliko se nyt joku eka-allergia? En mä muista. No mut sen takia siellä käytetään näitä zebrakuvioisia voimia ja kaikkia ja tätä huppua. Koska se on niin herkkä ötököille. Mä en muista sitä oikeeta nimeä. Hei, noin nous! Hyvä. Joo, mä nyt ottelen täällä päitsiä Katan kanssa. Äiti tulis, niin sit mennään ratsastamaan Allilla. Siis Alli on toi pienempi. Mitä nyt tulee? Kata kattoo sille mitä. Katsolle tulikin jano. Sieltä se Alli tulloo. Niin. Et mene syömään. Hyvä. Tänne. Tule vaan. Tänne. Ja seis. No niin, nyt mä äänitän tän varustusvaiheen. Ja niin, eli alettiin ihan vaan harjoilemaan ja sitten laitettiin Allille noi bootsit, joita siellä aina käytetään niin kuin normaalisti, kun se arkoo niin paljon kavioita. Joo, ja mä vaan silittelin sitä siinä. Sitten laitettiinkin jo satula ja satulavyötä, jos laitettiin, äiti laittoi ja mä kuvasin. Sitten laitoin vielä itselläni noin kamat ja sitten oltiinkin valmiita. Sitten tultiin takaisin varustuspaikalle, otettiin varusteet pois ja vähän silittelin ja rapsattelin ja annoin herkun. Tämä vielä kasteltiin vähän sen lopuksi, kun Allilla tuli hiki ja sitten vietiin vielä laitsalle. Yritin vähän kuvata taluttais, mutta Alli lähti vähän kiemurtelemaan. Nyt on ratsatettu ja silleen, niin nyt tää maiti ei saada tässä. Moikka!